Onko se pystynyt olla oma itsesi? No kyllä mä uskon, että mä oon aika hyvin pystynyt olla oma itteni. Kyllä siinä sanotaan, että ei tykkää liikaa semmoista niin kuin mistään pintaliitomeiningistä. Että on niin kuin aito semmoinen, vähän semmoinen, tiedä, ehkä maalainen on vähän semmoinen, vähän raffi sana, mutta semmoinen niin kuin aito ja ei liian neitimäinen. Pitää olla vähän niin kuin semmoisia piirteitä. Pitää olla vähän särmää. Mika on tosi sellainen niin kuin symppis ja se, mä huomaan, että se jännittää tosi paljon, vaikka se sanoi, että sitä ei jännitä, koska sen ylähuuli väpättää ihan sikana. No mitä sä oot, niin kuin, mikä sulla on mielipide musta tälleen tämän ajan jälkeen, mitä nyt ollaan tässä oltu? Siis hyvä fiilis. Sun kuva oli ihan erilainen, mitä sä oot niin kuin tässä. Okay. Mä olin positiivisesti siis yllättynyt. Mulla on ehkä vähän semmoinen fiilis, että hän vielä pikkusen ehkä jännittää. Ja miksi tietysti ihan ymmärrettävästikin, että siinä on vähän niin kuin yksi nainen ja useampi ukkeli siinä pyörimässä. Mutta ehkä jossain vaiheessa, kun vähän alkaa vielä enemmän ehkä olla oma itsensä, niin mä uskon, että sitten näkee se niin kuin todellisen Laura.